Seuraavan 5-minuuttisen aikana saamme tietoja tulevista opetusohjelmista. Opetustelevision aikuisohjelmistoa on uusi neliosainen ohjelmasarja Arkkitehtuurin harharetket. Se on ohjelmasarja meidän aikamme arkkitehtuurista. Me etsitään suomalaista arkkitehtuuria. Malmin tori on rakennettu aivan viime vuosina. Se on siis uusinta uutta. Mutta onko se suomalaista arkkitehtuuria? Arkkitehtuurin harharetket nähdään 4 peräkkäisenä sunnuntaina. Ensimmäinen ohjelma marraskuun 25. päivänä kello 14.15. Camden Lot Market is probably the most fashionable, trendiest market in London. When I was a student, I used to live up the road, and it still is very much the young person's place to be. There's everything here, from having your palm read to going for a trip on the canal. Kieliohjelmien Street Life vie 3. ohjelmassa tutustumaan Lontoon halpoihin ostospaikkoihin. Buyers and Sellers nähdään ensilähetyksenä ensi keskiviikkona kello 18.15 ja uusintoina seuraavana maanantaina ja keskiviikkona aamulla. Art and fashion students. It has a lively young atmosphere with lots going on. There are lots of jewellery stores at Camden Lot Market. It's obviously very popular. This is just one of them. This is Rose's store. And you sell an assortment of stuff, don't you? From necklaces to hair signs, bracelets, whatever's popular at the time. How do you know what's popular at the time? Gut reaction. Sarjaan liittyvän opettajan oheisaineiston, jossa on sanasto ja ohjelmien käsikirjoitukset, voi hankkia Yleisradion opetusjulkaisuista. Street Life Lontoon opas on saatavana kirjakaupoista ennen joulua. Ylen Ykkösen opetusradio lähettää ohjelmasarjan Intiasta. Tämän 9-osaisen sarjan toimittavat Liisa Veenkivi ja Risto Nurmi. Tässä ollaan jo Tiikerireservaatin portilla. Intia on 800 miljoonan ihmisen maa. Tämän päivän Intiassa elävät tuhansia vuosia vanha perinne ja huipputeknologian maailma yhdessä. Radio-ohjelmissamme matkakuvat vaihtuvat katujen vilinästä kerjäläisineen rauhalliseen keskusteluhetkeen entisen Maharajan kotipuutarhassa. Hindujen jumalat ja filosofia ovat kestäneet tuhansia vuosia monien valloittajien maailman katsomukset. Kerromme hindulaisesta elämäntavasta ja hindulaisesta maailman selityksestä. Karman lait, kastijärjestelmä, ympäristönsuojelu, kasvatus ja intialainen musiikki. Pariisin tiedekeskus La Villette ja sen symboli, teräspeilipintainen jättiläispallo. Miltä tuntuisi käydä tutustumassa? Koulun kerhokeskus järjestää jälleen nyt 7. kerran lapsille ja nuorille kilpailun Tutki, kokeile, kehitä. Ja yksi hienoista palkinnoista on tutustumismatka Pariisin La Villettiin. Tutki, kokeile, kehitä -kilpailun tarkoitus on innostaa, rohkaista ja tukea lasten ja nuorten keksimiskykyä jokapäiväisessä käytännön elämässä. Kilpailu on avoin kaikille alle 25-vuotiaille. Aihealue on erittäin laaja, samoin esitystapa. Kilpailutyöt, ovat ne sitten kirjallisia tai erilaisia välineitä, toimitetaan ensi helmikuun loppuun mennessä koulun kerhokeskukseen. Kilpailutöihin on merkittävä tekijöiden nimet ja osoitteet. Kysy rohkeasti lisää koulun kerhokeskuksesta. Puhelin on Helsingin suunta 90 ja numero 135-6610.
Tervetuloa taas hetkeksi opiskelemaan venäjän kieltä. Puhelinkeskusteluissa käytetyt sanat ja sanonnat ovat esillä tässä Pasa-alustakurssin 9. ohjelmassa. Siinä Petsovit soittavat Viipurista Moskovaan ja Heikkikin rimpauttaa pienen puhelun.